Niin, eli sittenhän meillä on vielä sellainen probleemi, että pitäisi nuo verkkosivut saada tietysti verkkoon, eli online. Nythän tämä on ihan tässä mun kotihakemistossa, ja tätähän mä voin niinku vaikka heittää Irkkiin tätä linkkiä, eihän se tietysti kenellekään näy, koska se pyörii tässä mun koneella. Sinänsä HTML:hän on ihan kiva, koska sen kehittämiseen, koodaamiseen ei tarvita mitään kääntäjää eikä mitään, vaan selain riittää, että selain kyllä näyttää sen kaiken tiedon. Mutta tietysti ne olisi ihan kiva saada online. Meillä on LUTin puolelta löytyy personal.lut.fi, jonne voi laittaa. Aloitellaan tällä. Eli täältä otetaan käyttöön toi henkilökohtainen kotskaportaali. Ja sitten sinne pystytään yhdistämään. Esimerkiksi Filetsin ohjelma on FTP-siirtoon. Muitakin on tietysti. Personal.lut.fi, käyttäjätunnus, salasana ja porttiin 22 sukelletaan. Luotan tähän hostiin. Ja sit se sukelti, täällä on tietysti kaikki meidän ihmiset, muun muassa meikä. Teen tänne nyt kansion nimeltä www. Ja siirrän sinne kansioon nämä, mitä mulla tässä oli. Eli tuo äsken luotu tiedosto ja tuo kansio, jossa on se doge-kuvatus. Tällaisilla ohjelmoillahan voi esimerkiksi tehdä sen silleen, että refreshaa täältä aina koko ajan automaattisesti tiedostot tuonne palvelimelle, jos nyt kokee sen niin kuin tärkeäksi. No nyt sitten users, olisikohan se ollut näin. Joo, no sieltähän se löytyy se saitti. Eli nyt tämän linkin voi heittää ihan vapaasti sinne Irkkiin. Sitten kaikki näkee, kuinka on hienosti tehty. Mullahan on tässä kappas koira, löytyy sieltäkin tässä pari tuollaista pilipalipeliä olemassa tuossa päähakemistossa, linkki niihin. Mutta tällä lailla, siis tämähän ei tietysti ainut paikka, minne voi tavaraa tunkea, mutta meillä nyt yliopistolla pystytään esimerkiksi tuonne käyttämään. Joitakin ilmaisia systeemejä tulee varmaankin edelleenkin, jos on joku Soneran internetti, niin Sonera tarjoaa vastaavalla tavalla. Mikrobitti on tarjonnut tilaajille tilaa. Mikä ei estä ostamasta omaa domainia. Itsekin omistan oman domainin, missä mulla on sitten webbihotelli ja siellä tilaa. Se tietysti maksaa, mutta että jos on tarkoitus tehdä jotain webbisovellusta, niin kyllähän sinne sitten tietysti aina joutuu ostamaan jonkunnäköisen virtuaalipalvelimen, webhotellin tai jonkun vastaavan ja sitten oman domainin. On se nyt sitten mitä tahansa, www.sunhienonimi.com tai vastaava. Ja sitten sinne siirretään tavaraa. Tietysti myös palvelimelle usein otetaan SSH-yhteys. Et sitä palvelintahan ei pystytä ihan hirveästi käskyttämään graafisen käyttöliittymän kautta, että tietysti niitäkin juttuja on, eli jos tuollaisen webbihotellin ostaa, niin kyllähän siellä niinku graafisen käyttöliittymän kautta voidaan esimerkiksi luoda tietokanta, varmuuskopioida sivusto, lisätä sähköpostiosoitteita ja tällaisia juttuja tehdään, ne on selaimessa käytettäviä ohjelmia, että jos ostaa itselleen webhotellin, niin äkkiä tällaiseen tulee tutuksi, voi luoda alidomainia ja vastaavia. Mutta sitten taas usein on tarvetta, että sinne otetaan SSH-yhteys ja sitten parsitaan sivustoa terminaalin kautta. Voidaan esimerkiksi, jos käytetään vaikka Drupalia, niin voidaan hoitaa sitä sivustoa, sen ylläpitoa kätevästi SSH yli.
tuota, mutta näihin asioihin palataan ehkä vähän myöhemmin. Mutta tässä vaiheessa kurssia niin riittää, että saa sivuston johonkin pörräämään. Kerron näistä lisää sitten tuossa myöhemmässä vaiheessa, mistä löytyy muita vastaavia mestoja. Tämmönen tähän alkuun.